Moikka! Hei, tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Tää on mun ensimmäinen video tänne ja mua kieltämättä vähän jännittää, koska tuun tässä jakamaan aika henkilökohtaisia asioita itsestäni sekä puhumaan muutenkin aika herkistä aihealueista, kuten mielenterveys ja sen hoitaminen ja elämäntavat ja etenkin ajattelumallien muuttamisesta. Mä voisin kertoa vähän mun omasta taustastani tähän alkuun, eli mä olen kärsinyt mielenterveysongelmista hyvin nuoresta alkaen. Ja siinä vähän yli parikymppisenä yritin täältä poistua oman käden kautta, jonka seurauksena olin reilu viikon teho-osastolla hengityskoneessa ja sen jälkeen ollut myös aina jonkinlaisella mielialaan vaikuttavalla lääkityksellä. Mua alkuun hoidettiin kausittaisena masennuksena ja sitten se vaihdettiin tällaisen kakkostyypin bipolaarihäiriön eli kaksisuuntaisen mielialahäiriön sen diagnoosi. Ja sen lisäksi diagnooseina löytyy muun muassa yleistynyt ahdistuneisuushäiriö ja paniikkihäiriö. Mä olen myös käynyt yhden intensiivipsykoterapian. Se oli joskus 2015-2016 ja 2019 mulla amputoitiin oikeasta jalasta puolesta välistä säärtä alaspäin jalka valtimoperäisen veritulpan takia ja tää oli mulla sellainen kohta, kun mun mielenterveys myös samalla veti pohjakosketuksensa. Ja sen lisäksi niin itse asiassa ensimmäisenä yönä, kun sitten kotiudyin amputaation jälkeen, niin kaaduin sitten siinä kotona ja siitä alkoi tämmönen todella rankka haamukipukierre. Tai mulla on siis diagnosoitu myös tämmönen kivulias haamukipuoireyhtymä. Ja mä olin todella huonossa pisteessä psyykkisesti siinä kohtaa sekä kärsin ihan valtavista kivuista. Ja mä olin muun muassa Meilahden kipupolin asiakkaana, kun sitten kipupsykologi sanoi mulle näin, että kun sulla ei ole mitään ihan oikeaa niin kuin kudosvauriota siellä jalassa, mistä se hermo ilmoittaisi sitä kipua, että tää on vähän niin kuin sun korvien välissä. Että jos sä vaan ajattelisit vähän positiivisemmin ja et olis noin ahdistunut, niin sulla ei välttämättä olisi kipujakaan ollenkaan. Ja siinä vaiheessa niin enhän mä pystynyt ottamaan sitä viestiä mitenkään vastaan. Päinvastoin mä oikein triggeröidyin siitä hirveästi ja koin sen äärettömän loukkaavana ja vähättelevänä ja näin. No, sitten tosiaan tuli se semmoinen kohta vastaan, että ne kivut ja se olo oli vaan niin kamala, että mä mietin, että mitä mä voin niin kuin oikeastaan hävitä, jos mä kokeilen tätä reittiä, että mitä mulla on tässä hävittävää. Ja siis, no mä aloitin ihan tämmöisellä harjoittamaan siis todella rankkaa mielenhallintaa siihen alkuun, siihen kipuun pelkästään. Eli mä opettelin siis, käytännössä aloitin semmoisista, että kun se haamukipu alkoi, niin mä otin jotain vaan käteen, vaikka juomatölkin, ja mä rupesin lukemaan siitä niitä ainesosia. Mä rupesin vielä laulamaan niitä ukkonolan säästyksellä. Mulla oli vielä sormi siinä mukana, ja mä opettelin tekemään niin sellaista nopeasti joku asia, että mä pystyn niin kun, että mun koko keskittyminen menee sinne niin täysin, että se kipu
että mä pystyn ajattelemaan sitä, että mä tarvitsen mun kaiken keskittymisen siihen johonkin toiseen juttuun, mitä mä teen. Ja siis mä rupesin rankalla kädellä harjoittamaan tämmöistä tietoista mielenhallintaa. Ja kun siitä alkoi tulemaan tätä vastetta tähän kivunhoitoon, niin mä rupesin käyttämään tätä samaa myös tuolla mielenterveyspuolella. Ja mä myös siis aloitin kuuntelemaan sellaisten ihmisten tarinoita, jotka on päässyt jostain ihan hirveistä tapahtumista ja kriiseistä ja asioista elämässä niin kuin yli ja eteenpäin. Ja niin kuin, että mitä ne on niin kuin tehneet ja näin. Mä rupesin lukemaan ja kuuntelemaan näitä. Ja sit mä eksyin niistä vielä tämmöisiin urheilijoiden motivation speech puheisiin. Ja jossain kohtaa mä ymmärsin, että nämä urheilijat, ne psyykkaa itse itsensä sellaisen ihan voittamattomaan tilaan. Kun taas sitten itse masentuneena ja niin kuin tiedostamattaan psyykkaakin itseään just sinne toiseen suuntaan. Mä luin muun muassa kirjaa nimeltä En halua kuolla, en vain jaksa elää. Ja alkuun kun mä rupesin kuuntelemaan näitä juttuja, niin mä jopa vähän niin kuin taistelin vastaan tietoisella tavalla, että mä en niin kuin ikään kuin ottanut sitä viestiä sillä tavalla, että hei, nyt mä rupean tekemään tätä ja omaan nämä ajatusmallit, vaan mä ikään kuin vähän taistelin jopa vastaan. Ja mä rupesin myös triggeröitymään tietyistä asioista. Mä siis jätin tässä prosessin mukana myös nämä lääkkeet pois silloin 2020. Söin vielä masennuslääkettä, masennuksen estolääkitystä, manian estolääkettä sekä unilääkkeitä ja rauhoittavia. Ja kun mä rupesin jättää näitä pois, mä rupesin myös vähän triggeröitymään eri aiheista silloin tuli aika kovana nämä Andrew Tateit ja itse asiassa löysin myös Testo Timon videot. Mutta mä olin niinku ollut jo siinä kohtaa sit semmoisessa tilassa jo pidempään, että mä huomasin, että jos joku aihe vähän niinku herätti musta voimakkaita tunteita, niin mä niinku vähän niinku menin sinne kohti tutkimaan lisää tätä hommaa. Ja kun mä olin kuunnellut niin paljon näitä urheilijoiden juttuja, niin siis mulle tuli se, että he on niin kuin vakuuttuneita, että heidän elämä on laadukkaampaa, ne on onnellisempia ja heillä on kaikki kivempaa. Ja mä todella taistelin tätä vastaan. Mä muistan, Timon videoistakin mä alkuun siis vaan triggeröidyn hienosti. Mä mietin, että kuka tää on ja miten tää puhuu. Tää ei tiedä yhtään, mistä se puhuu ja teettekö näin. Mut sit mulla tuli se kohta, että mun piti myöntää itselläni, että enhän mä ole koskaan kokeillut tätä puolta, että miten mä voin huutaa tällä, että ei ne toimi, että ei tää auta tai että et sä voi sanoa noin, että jos en mä ole itse testannut sitä päätyä. Ja siis ihan vaan tästä, että triggeröidyin niistä Timon jutuista niin pahasti, niin aloitin sitten Timon valmennuksessa käymään siinä kohtaa salilla. Ja tässä kohtaa niin mä en muista kauanko mä sitä siinä suoritin, mutta mä toisaalta olin päässyt vähän ensimmäistä kertaa myös elämän nautinnoista kiinni, että se jäi sit sinänsä kesken silloin se prokkis, kun mä vähän niin kuin totesin, että mä saan vähän niin kuin liian isot kiksit nykyään tästä syömisestäkin. Ja siis mulla oli tosiaan taustalla se, että siinä 2020 mulla tehtiin arvenkorjausleikkaus. Ja sen jälkeen olin ollut 4 kuukautta pyörätuolissa. Ja kun siitä nousin vaalle, niin vaaka näytti 100 kiloa. Ja mutta tämä kokemus, että mä aloitin silloin tekemään ja pystyin sitä tekemään ja näin, niin se oli mulle ihan äärettömän tärkeä. Mun oli pakko myöntää, että se liikunta, niin kun, että jotain positiivista pääsi vaan tapahtuu sen jälkeen. Mutta sitten on yksi tekijä, joka on niin kuin äärettömän olennainen ja
se on semmoinen, että meillä on täällä aivoissa sellainen aivoalue, mä en nyt muista millään sen nimeä, mutta siis tämmöinen, joka on niin kuin ihan kuvantamisella pystytty toteamaan, että se on tämmöisillä niin kuin urheilijoilla sekä meditoivilla ihmisillä erittäin laaja. Ja sitä kutsutaan jopa tämmöiseksi will to live aivoalueeksi. Ja se on masentuneilla ja ylipainoisilla sitten taas todella pieni. Ja se, mikä tähän aivoalueen kokoon vaikuttaa, on se, että se vähän niin kuin suurenee joka kerta, kun sä teet jotakin, mikä menee, mitä sä et haluaisi tehdä. Ja etenkin, jos sä teet jotakin, mihin sä vähän niin kuin uskot, että sä et pysty tekemään, mutta sä silti saavutitkin sen, niin se on tämmöinen mind-blowing juttu aivoille muutenkin. Ja siis mä olen ollut tämmönen niin kuin todella mukavuuden haluinen ja kipuherkkä ja sinänsä laiska, että mua niin kuin mä en oo tehnyt mitään sillä, että mä olisin vaan ottanut itteen niskasta ja ruvennut ruoskimaan ja löytänyt jonkun rautaisen selkärangan tuolta. En ollenkaan. Ja tää onkin nyt se aihealue, mistä mä tulen puhumaan ja jakamaan tietoa, koska mä tiedän, että jokainen, joka on siellä todella syvässä pisteessä, mentaalisesti, fyysisesti, mitä tahansa, niin semmoisten sanojen vastaanottaminen, kun et rupeat vaan käymään siellä salilla ja nouset ylös siitä ja rupeat tekemään, niin sitä ei pysty vastaanottamaan. Ja ajatuksena, että mä oon varmaan kuunnellut kaikki Andrew Tatein antamat haastattelut, videot, mitä se nyt on someen ikinä itsestään antanutkaan, niin esimerkiksi silloin 100-kilosena pyörätuolissa, jalka amputoituna kivuissa, niin semmoisen viestin vastaanottaminen, että käy treenaa itselle sixpackia, että sit kertoo vielä, että sä haluat tappaa itseäsi, niin se ei vaan niin kuin, se ei todellakaan niin kuin osunut, niin kuin, että mä olisin pystynyt niin kuin jotenkin ottaa sen vastaan. Ja siis mähän en ole tehnyt mitään semmoisella rautasella selkärangalla tai kovalla itsekurilla. Ja mä nykyään itse asiassa puhunkin, että on kahdenlaista itsekuria. On se selkäranka itsekuri, että me tehdään jotain hampaat irvessä ja me vaan saadaan puserrettua se läpi. Se toimii joillain, koska se just aiheuttaa sinne sun aivoihin sen, että jos sä teet jotain, mitä sä uskot, että sä et oikeasti pysty tekemään, niin se lisää sen itsevarmuuden ja vapauttaa siellä miljoonat muut aivoradat. Ja sitten se toinen itsekurin muoto, niin mä tykkään käyttää tällaista sanaa kuin buddhalainen itsekuri. Ja mä tarkoitan sillä semmoista, että jos te tiedätte jonkun buddhalaisen munkin, niin joku, että ne on vaikka syömättä paastoita, että mitä tahansa tekee, niin eihän ne tee sitä sillä tavalla hampaat irvessä, vaan ne vaan niinku toimii niinku jostain syystä heillä on sitten tämmönen kova itsekuri. Ja mä oon hirveästi tutkinut tätä aluetta, että miten tää niinku toimii. Ja silloin kun kävin sen hetken siinä kuntosalilla Timon valmennuksessa, niin mulla myös tuli vähän tämmönen niin kun, ja tää liittyy tähän itsekuriin ja tähän buddhalaiseen itsekuriin ja selkäranka itsekuriin, niin mulla tuli vähän sellainen niin olo, että tää on vähän niin kuin lampaiden hommaa. Ja siis mä perustelen tätä sillä, että se, että sä alat tekemään ja suorittamaan jotakin, mikä ei välttämättä tunnu susta siinä hetkessä sen tekeminen ollenkaan edes hyvältä sun kropassa ja se on niinku ulkopuolelta annettu tämmönen ohjeistus, mitä sä noudatat ja teet saavuttaaksesi jotain, mitä sä et ole edes itse ihan varma, että mitä sä olet saavuttamassa. Ja sitten, mutta siitä ajattelumallista on nyt päästy tänne pisteeseen, että mä en ajattele siis enää näin. Aloitin käymään nyt uudestaan
kuntosalilla tässä joku aika sitten, eli mulla oli tässä niinku välissä paussi, kun mä vähän ylimielisesti droppasin tämän ajatuksen, mutta se perustui myös niinku just siihen, että sit sä niinku suoritat sitä juttua ja siihen samaan sit tulee se, että sit kun tulee se joku maanantai, että sä et pääsekään sinne salille, niin sulla on hirveän hyvä omatunto. Ja nyt jos mietitään tästä aivoaluetta, joka niinku tarvii sen kokemuksen siitä, että sä teet jotain, niin mitä sille tapahtuu sit siinä vaiheessa, kun sä suoritat jotakin ja sitten tuleekin se kohta, että sä et oikein pystynytkään tähän. Ja nyt sitten mä ajattelen vertaan sen sinne buddhalaiseen itsekuriin, mistä mä käytän tällaista käsitystä, niin se sitten taas tulee siitä, että me koetaan se niin kuin meidän sisällä aidosti meille siinä kohtaa tärkeäksi toiminnoksi tehdä ja toimia. Et ihan samalla tavalla, että kun meillä on nälkä, niin me syödään. Tai kun sä menet töihin, sä saat siitä sen palkan. Eli sä näet niin siinä jutussa jotain mieltä. Mutta jos sä lähdet tekemään tämmöistä asiaa sillä tavalla, että sä koet vaikka itsestäsi, että mä teen tätä, jotta mä olisin ihmisenä hyväksyttävä ja arvokas. Eikä niin, että mä olen niinku arvokas ja hyvä ja nämä on hyviä asioita mulle. Niin mä uskon, että sitä vähän niin kuin alitajuisesti sabotoi itsensä ja sen oman tekemisensä. Ja tää on niinku se ajatus siellä niinku takana. Että kun musta tuntuu, että se mun reitti sitten taas tähän pisteeseen, että nyt mä käyn siellä salilla ja mä saan ne ultimaattiset kiksit itseni fyysisestä repimisestä äärirajoille, mitä mä en ennen saanut, en todellakaan. Ja tähän liittyy myös moni asia ja mä luulen, että semmoinen tietynlainen jonkinlainen dopamiinijärjestelmän muutos tuolla päässä tapahtunut. Joo, eli siis se mun ydin siellä taustalla on se, että sun täytyy kokea se, mitä sä teet, niin siinä hetkessä itsellesi mielekkääksi ja arvokkaaksi tekemiseksi. Ja tästä me myös päästään sitten taas tämmöiseen tietynlaiseen niin kuin itserakkauteen ja semmoiseen itsepsykkaamiseen. Ja kun mä ajatellaan, että jos meillä on vaikka lapsia, niin mehän tietysti tehdään automaattisesti sellaisia valintoja, jotka on heidän edun mukaisia. Ja me osataan katsoa sitä laajemmin ja näin. Niin mikä menee pieleen sitten siinä itsensä kohtelussa? Ja semmoinen yksi ehkä isoin elementti, mitä mä tein, on, että mä muutin oman sisäisen puheeni. Mä rupesin juttelemaan itselleni kuin mä olisin mun paras ystävä tai niin kun, siis, ja nyt kun mä niin kun tänä päivänä vielä oikein mietin, niin mä en edes oikein ymmärrä, miksi mä olen puhunut itse sisäisesti itselleni aikaisemmin niin rumasti. Miksi mä olen pitänyt itseäni arvottomana tai miksi mä olen kokenut, että mä en pysty tai mitään. Ja sitten mä törmäsin myös tämmöiseen, että on tämmöinenkin ajatus, että meidän aivot ei erota sitä niin kuin todellista reaalimaailman tapahtumaa niin kuin siitä, mitä me ikään kuin kerrotaan ja hoetaan. Ja nyt me päästään siihen semmoiseen ydinasiaan kanssa, että jos on tilanteessa, että sä puhut koko ajan itsestäsi, että mä olen masentunut ja mä en pysty ja mä en niin kuin osaa ja mä en ole arvokas ja mä vaikka koen, että mä olen ulkoisesti niitä epäviehättä, pidän rumaana ja tämmöisiä, niin sä oot just siinä kohdassa, että sä ihan varmasti sabotoit kaiken, mitä sä oot tekemässä. Ja kun mä olen miettinyt tätä mun omaa juttua ja reittiä, että mitä mulla tapahtui, niin mä ihan aidosti uskon, että mä altistin itseni näillä tämmöisillä motivation speech puheilla ja tämmöisillä, mitä mä rupesin kuuntelemaan vähän niin kuin puoliksi triggeröityneenä, että te olette vähän niin kuin väärässä, kun te puhutte näin ja et ei tämä toimi noin.
Mut jos se riitti, että mä altistin itteeni koko ajan tämmöisille todella Andrew Tate-mäisille jutuille ja muille. Eli mun tämän päivän olotila ja elämäntavat ja muut, niin mä ikään kuin vaihdoin sitä levyä ensin mun päässä ja sit alkoi tekeminen. Ja sen lisäksi ne mun tekemiset, niin mä tein niinku todella pieniä juttuja, mutta mä niinku ikään kuin ounasin koko ajan sen. Eli siis ajatuksena, että jos on todella niin kuin pahasti vaikka masentunut ja näin, niin se, että sä pääset vaikka käymään suihkussa, niin sen jälkeen sä niin kuin sanotat vaikka itselle sen, että hei vitsi, sä olit hienosti ihana, sä kävit suihkussa ja bla bla bla. Tiedättekö, että muuttaa sen puheen. Eli mä niin kuin muutin mun levyä, omaa puhetta ja sit mä yhtäkkiä löysin sen ihmeellisen energian duunata kaikkea mahdollista ja semmoisen hyvän mielen toimia. Elikkä se ei tuntunut enää siltä, että mä menen hampaat irves tekemään jotain, mitä mä en pysty. Tai että mä menen hampaat irves tekemään nyt vaan jotain, ollakseni hyväksytympi ja parempi ihminen. Et todella se mun astuminen tähän liikunnan pariinkin johtui ihan vaan siitä, että mä olin, että okei, no, katsotaan, nää nyt väittää, että ne on paljon onnellisempia tälleen, että pitääkö tää nyt paikkansa. Ei siitä, että mä ajattelin, että mä olisin niin lihava ja arvoton tämmöisenä ja että sen takia mä nyt rupean tekemään tätä. Ja mä uskon, että tällä on hirveän suuri merkitys. Ja mä tosiaan siis uskon myös, että mä altistin itseni jatkuvasti sellaisille hyvin tsemppaaville sanoille, vaikka mä jopa tietoisella mielellä niitä vastustin. Ja silleen ajatuksena, että mä en tänä päivänä enää käytä mielialalääkkeitä. Ja kun mä uskon, että meidän ihmisen aivot, niin nehän ei tiedettäkö ihan vaan tyhjästä keksy mitään. Et me tarvitaan sinne sellainen pohjadata, mihin me niin kun rakennetaan meidän käsitys todellisuudesta. Ja siihen pohjadataan perustuu esimerkiksi se ajatus, että miksi mulla ei ole tunne, että tosta voisi tulla yhtäkkiä vaaleanpunainen elefantti seinästä läpi. Ja mä myös totesin sit sillä tavalla, että okei, että mä en voi vaikuttaa siihen, minkälaiset johtopäätökset, ajatukset ja tunnetilat mun aivot niin kun, toteuttaa, mutta mä voin vaikuttaa siihen pohjadataan, mitä mä sinne syötän. Ja mä muun muassa lopetin 10 vuotta sitten televisiosarjojen katselemisen. Mä ihmettelin, silloin joskus tuli se TLC-kanava ja mä niinku jopa kysyin ihmisiltä, kun tuli vähän niinku huono olo niistä, siellä on semmosia true crime-rikossarjoja ja mä kysyin ihmisiltä, että miksi me katsotaan tämmöisiä ohjelmia, että niinku, et tappaako täällä jengin puolisoita kellarin niinku 10 tonneista. Ja että kun nämä ei ole niinku kauhuelokuvia eikä nämä ole mitään niinku tämmöisiä, että mikä näiden pointti on, että mitä näistä saa. Ja mä tajusin, että niinku, just se semmoinen itsensä psyykkaaminen, niin että mä rupesin siis kontrolloimaan ihan hirveästi sitä, että millaisia asioita mä mun silmillä katson, millaisia asioita mä mun korvilla kuuntelen ja mitä mä luen. Ja mä jätin sieltä ihan hirveästi kaikkea paskaa pois. Ja itse asiassa mä en katso mitään, jos ei mulla ole niinku ajatus taustalla, että mä mietin, että miksi mä katson tätä. Se, että jos vaan katsoo jotain ihme shady paskaa, niin en suosittele. Miettii loppuvasti, että mikä merkitys sillä on itsellä. Ja tänä päivänä siis mä sanon, että jos mä koen jonkinlaista alakulua, masennusta, ahdistusta tai muuta, niin mä koen, että se on viesti mulle, että mun pitää tsekkaa mun niin kun ympäristö, mitä mä oon tehnyt, mitä mä oon duunannut. Ei niin, että musta on nyt joku vika, vaan jossain muualla on vika ja se on viesti siitä. Mä käänsin tämän homman kokonaan näin päin. Ja kun päästään tämmöiseen niin positiiviseen ajatteluun, niin todella siis
vaihdoin myös kaikki ylimääräinen negatiivinen informaatio tai negatiivista tunnetilaa aiheuttavat ohjelmat, somejutut tai muut, niin kirjoitukset, mitä mä luen, katselen, niin mä jätin ne todella rankalla kädellä pois. Ja mun tunnetilat rupesi myös muuttumaan. Ja mä aina sanon, kun joku joskus on vähän niin kuin vihjassu, että mä en oikeasti ollut sit niin kuin masentunut tai jotenkin niin kuin oikeasti ollut mielenterveysongelmainen tai muuta, niin mä aina sanon, että se mun tavoite oli niin kuin silloin, kun mä voin tosi huonosti, niin että jos 24 tuntia tuntuu siltä, että haluaisi lähteä vittuun täältä, niin jos siitä vaikka 2 tuntia saa pidettyä omaa tunnetilaa toisenlaisena, niin se on jo hyvä tavoite alkuun. Mä aloitin katselemalla söpöjä kissanpentuvideoita. Sellaisia tiedät sä, että kun sä vaan katot sitä, niin sulla tulee väkisin se semmoinen söpöystunnetila. Sä et voi ajatella samaan aikaan niitä negatiivisia asioita. Ja tämmöisillä hyvin pienillä asioilla mä rupesin, siis se lähti sieltä kivun hallinnasta, eli silloin kun on kipua, että sä niinku väkisin ohjaat sun ajatukset pois ajattelemasta kipua, siirsin sen sinne mielenterveyspuoleen ja lopetin kaiken ylimääräisen paskan kelaamisen. Käytännössä, että jos mä ajattelin jotain asiaa, niin mä mietin, että onko tämä asia semmoinen, että mä voin tehdä tällä nyt jotain tai ratkaisee jotenkin tai vie mua eteenpäin, jos mä ajattelen tätä, vai kiusaanko mä nyt vaan tällä itseni ja saan epämiellyttävän tunnetilan. Negatiiviset asiat on itse asiassa 3-5 minuuttia, kun sä käsittelet niitä ja sitten ne on sun kehollinen tunnetila. Sitten ne on ne ahdistus ja masennus ja muut oireet. Tämän takia esimerkiksi uutisetkaan, niin tämmöiset järkyttävät uutiset maailmalta ja muuta, niin koskaan kestä 3 minuuttia kauempaa. Ne on niinku sellainen lyhyt ja sitten elämä jatkuu sen jälkeen. Niin mä tulin niinku todella tietoiseksi omista ajatuksistani. Mä niinku pysäytin ne. Ja siis enhän mä alkuun niinku osannut keksiä mitään positiivista tilalle. Että mä niinku, päinvastoin, että mä joudun kirjoittamaan ylös juttuja, että varasuunnitelma, mitä minä ajattelen silloin, kun mun ajatukset on ottamassa musta vallan. Ja tämmöisten askelten kautta olen päässyt sellaiseen tilaan, että mä uskon, että mä esimerkiksi niin kun ruoan ja liikunnan suhteen ja muutenkin elämän suhteen, että mä teen itselle hyviä valintoja alitajunnan tasolla. Eli mun ei tarvitse niin kun laittaa semmoista ihan mieletöntä niin kun, efforttia ja ajatusta ja kontrollia siihen, mitä mä teen. Ja sit tosiaan päästään siihen vielä niin kuin tää meidän dopamiinijärjestelmä. Et mä uskon esimerkiksi itselläni, että se oli aivan niin kuin pilalla. Ja jokainen, että jos on niin kuin mennyt semmoisella vaikka just sokerilla ja liikkumatta ja muuta ja hakenut niitä nopeita dopamiinikiksejä sieltä, niin se muuttaminen ei niin kuin tapahdu yhdessä yössä. Ja sen takia niin kuin tämä mun viesti onkin se, että jos susta tuntuu, että tämmöiset niin kuin nopeat elämäntaparatkaisun muutokset tai muut, niin aina kaatuu ja sä et saa kiksiä siitä liikunnasta ja muusta, niin aloita paljon hitaammin. Koska mäkin olen tullut niin kuin sieltä tähän pisteeseen ja nyt mä niin kuin vannon, että mä tänä päivänä saan niin paljon isommat kiksit tästä elämisestä, liikkumisesta ja muusta kuin vaikka siitä ruuasta tai päihteistä tai muusta. Ja nyt jos sitten tullaan vielä näihin mielialalääkityksiin, niin mä en missään nimessä sano kenellekään, että mä niin pahasta lopeta tai jotain muuta, mutta niin kun se reitti, niin psykiatria ei ole parantanut ketään. Ja itse asiassa meillä ei ole edes ainuttakaan oikeasti tieteellistä tutkimusta siitä, että meillä ei pysty selittämään, miksi joku masennuslääke vaikuttaa jollakin ja joku ei. Meillä on niin kuin Suomessakin se järjestelmä, että sulla aloitetaan sillä yhdellä, ja jos ei se toimi, niin parisen kuukautta vaihdetaan seuraavaa. Sitten jossain aina joku alkaa jollain toimimaan. Ja
ei siinä muuten mitään, mutta mä itse koen näin, että nämä lääkkeet myös teki sen, että minkä takia mä en saanut niitä kiksejä niistä normaali elämisen asioista. Ne vei ikään kuin sen mun paskan olon pois, joo, ja tasaisen, mutta mä en sit myöskään saanut niin kuin, tiedättekö, mulla ei ollut semmoista tietynlaista elämän iloa. Ja mä olen joutunut vasta tälleen kohta 40-vuotiaana ihmisenä samalla opettelemaan omaa tunteiden hallintaa. Mä tiedän, että se reitti ei ole niinkään, että kun mä opettelin sitä niin kuin ikään kuin rankan käden mielenhallintaa, että jos jotain ikävää sattuu, että okei, mä vaihdan väkkiä positiiviset ajatukset päälle ja skippaan sen jonnekin tonne boksi X, niin ei toimi niinkään, vaan että täytyy löytää se tapa opetella päästämään niistä tunteista niin kuin irti, kokea ne läpi ja päästää pois. Ja mä oon nyt niin kuin viimeiset pari vuotta näistä asioista sillä tavalla aika paljon puhunut. Ja mä huomasin, että kun mä puhuin vaikka ihmisille siitä oman sisäisen puheen muuttamisesta, niin törmäsin siihen, että monilla on hirveän vaikea vaikka mennä oikeasti peilin eteen ja sanoa, että vitsi mä oon kaunis ja mä rakastan itteeni ja ihana kun oot siinä. Että niitä sanoja on jostain syystä älyttömän vaikea sanoa. Ja mä sit kaiken näköisten erinäisten ihmeellisten sattumien kautta niin aloin tekemään ihmisille tämmösiä henkilökohtaisia positiivisia affirmaatiovideoita. Missä mä sanotan niille semmosia positiivisia asioita, mitä voi sanoa itselleen sekä myös semmoisen sisäisen lapsen kohtaamisesta ja muusta. Ja tämän mun YouTube-kanavan ajatus on, että mä rupean tekemään semmosia yleisiä tänne. Mä koen, että mä altistin itseni niille todella niin kuin eteenpäin vieville motivaatiopuheille sekä semmoiselle positiiviselle puheelle ja muutin omaa tapaa puhua itselleni. Ja tää on viesti, mitä mä haluan jakaa ja mä haluan tehdä niitä affirmaatiovideoita tänne niin, että jos joku kokee niistä samanlaisen hyödyn, niin niistä ei sun ei tarvitse tehdä sun tietoisella mielellä sellaista päätöstä. Mä tiedän, että sekin on ihan hirveän iso jostain syystä kynnys päästää irti siitä meidän, että jos on identifioinut itsensä masentuneeksi tai ahdistukseksi, niin ikään kuin ottaa niitä sellaisia positiivisia sanoja vastaan tai näin. Mutta se, että altistaisi itsensä niille, niin jos siitä olisi jollekin toisellekin joku hyöty. Ja sen lisäksi tosiaan on opetellut ihan hirveästi erilaisia maadottumiskeinoja ja juuri tällaisia niin kuin mind tricksejä, millä mä oon pikkasen niin kuin vähän huijannut omia aivojani saaden sitä sellaista tietynlaista itseluottoa ja kokemusta sinne päähän, että mä olen päässyt tilaan, että kun mä aamulla herään, niin mä kelaankin, että jee, mitäs kivaa mä tänään duunailtais, kuin että kaikki on vaan suoriutumista ja selviytymistä ja pahaa oloa. Ja mä tähän perään haluan vielä sanoa sen, että mulla on itselläni, siis olen pohjakoulutukseltani myös sairaanhoitaja, terveydenhoitaja ja työterveyshoitaja. Ja mä en millään tavalla niin kuin väittele mistään lääkkeistä, sairauksista tai muista. Mun ainoa viesti on tuoda niitä itsehoitokeinoja ja muotoja, mistä minä olen saanut avun. Että jos niistä joku toinenkin saisi jotain irti. Mut muuten mulla ei ole mitään agendaa, tai jos joku voi hyvin omilla masennuslääkkeillään tai on onnellinen ylipainoisena tai mitä tahansa muuta, niin se on täysin fine. Meistä jokainen saa toteuttaa omaa juttuaan. Jos se tuntuu täällä hyvältä, niin sillä ei ole niinku mitään väliä oikeastaan, mitä sä teet. Mut jos
olet samanlaisessa pisteessä, missä itse olen ollut, niin suosittelen astumaan tänne L-positiivisten ajatusten purppuraradoille ja ohjelmoimaan oman pään uudelleen. Ja toivottavasti joku toinenkin näistä hyötyisi. Tää nyt oli tämmönen alkupläjäys sekavasti kaikkea joka suuntaan, mutta katsotaan mihin suuntaan tää tästä lähtee.